halua puhua. Ja nyt mä olen 10 vuoden aikana tajunnut, että mun pitää oikeasti oppia luottamaan toisiin. Mä en tunne sua, mutta mä voin katsoa sun silmiä ja ajatella, että nyt mä voin luottaa ja rakentaa tästä tilanteen. Ja saanko mä vähän testata sitä, voinko mä luottaa teihin? Kuinka moni teistä haluaa mulle tällä hetkellä kauheasti pahaa? Käsilös. Kuinka moni aktiivisesti haluaa niin pahaa? Vähän niin kuin huojentaa. Me ollaan niin yhdessä rakentamassa nyt tätä tilannetta. Ja tämä on niin kuin olennainen elementti tässä, kun me tutustutaan toisiin. On vähän niin kuin se, että voidaanko me oikeasti luottaa? Ja nyt lähdetään siitä liikkeelle. Verkostotyön perusmääritelmä on se, että se on luottamuspohjaista yhteistyötä. Se rakentuu luottamuksessa. Se ei perustu siihen, että nyt me ollaan täällä maksettu toisillemme siitä, että me ollaan täällä paikalla ja rakennetaan tätä yhdessä. Rahaa varmaan voi liikkua monella tavalla, te saatte palkkaa työstä ja niin poispäin. Mutta te ette ole niin kuin, lähtökohtaisesti se verkosto ei rakennu siitä, että tässä maksetaan toisillemme siitä, että ollaan täällä paikalla. Tämä ei myöskään rakennu siitä, että teidät on käsketty paikalle. Kuinka moni teistä on käsketty paikalle? Tietysti joku on voinut, jollakin on voinut käydä, niin ei tarvitse paljastaa sitä. Pomo saattoi käskeä, että piti tulla paikalle, mutta niin viime kädessä se verkosto ei rakennu siitä, että joku sanoi, että nyt täällä pitäisi olla paikalla. Ehkä semmoinen ajatus voi olla, että täällä oikeasti pitääkin olla paikalla. Tämä on tärkeää tämä yhteistyö, mutta kuitenkin se rakentuu vasta sitten, kun opitaan sitä, niin kun rakentaa sitä luottamusta. No tällaisia, verkostoja, jotka on luottamuspohjaista yhteistyötä, niitä on tutkittu lukuisista eri verkostotyön näkökulmista. Siis siirrän tuonne, että toi näkyy, niin tuon videopaneeli tuonne vähän ylemmäs, niin näkyy kokonaan paremmin. Niin näitä on tutkittu eri näkökulmista, joita mä oon tutkijana niin kun lähtenyt katsomaan. Ja mä oon lukenut vähän kaikkea näistä. Kukaan ei ole maailmassa lukenut näitä kaikkea. Kukaan ei tiedä näistä kaikkea, mutta näistä kaikista löytyy kiinnostavaa. Mä oon vähän tutkinut kaikkea. Mä tein väitöskirjani enemmän niin kuin teollisten verkostojen kautta, strategisten verkostojen tutkimuksesta käsin. Mutta mitä enemmän mä oon tutkinut sitä, että mitä verkostotyö on käytännössä, niin sitä enemmän on tullut tärkeäksi ymmärtää näitä sosiaalipsykologisia näkökulmia, sosiaalisen pääoman näkökulmia ja niitä näkökulmia, jotka menee siihen ihmiseen ja tähän niin kuin luottamukseen, että mistä se luottamus syntyy ja miten me avaudutaan sille yhteistyölle. Väitellinä tutkijana mä olin aika teoreettinen, siis 10 vuotta sitten. Sen jälkeen mä olen tehnyt käytännönläheistä tutkimusta, kun kääritään hihat ja aletaan tehdä sitä, niin yhä enemmän siis tullut tämä ymmärrys. Alussa musta tuntui, että meillä oli hirveän hyvät verkostostrategiat, ja sitten ärsytti, kun ne ihmiset oli tiellä eikä pystynyt meihin lähtenyt mukaan. Kunnes me tajuttiin, että tietysti ihmisten kautta yhdessä tehdään, mutta strategiat ei unohdeta, vaan ne tehdään yhdessä. Ja täältä löytyy paljon kiinnostavia näkökulmia, jos haluatte joskus palata näihin, niin mielellään jutellaan näistä. Mutta ei pysähdytä nyt tähän. Laitetaan tämä niin kuin tehosekottimeen ja katsotaan, mitä sieltä syntyy, minkälainen nektariini sieltä syntyy, kun käytännössä pilkkoa tämän osin ja lähtee miettimään, mikä on olennaista. No keskeisin olennainen juttu on tämä, että ymmärretäänkö me yhdessä se, minkä äärellä me ollaan. Me ollaan verkostomaisen organisoitumisen äärellä. Ja muita organisoitumisen tapoja on hierarkia ja markkina. Verkostoissa se keskeinen näkökulma on siis luottamus, se koordinoiva tekijä. Hierarkiossa se keskeinen koordinoiva tekijä on auktoriteetti, joka perustuu siihen, että me on yhdessä sovittu työnjaosta. Ja sitten markkinoilla se perustuu siihen rahalla vaihdantaan. Tai muuhun vaihdantaan, jossa vaihdetaan suorituksia tai jotakin resursseja. Tyypillisesti rahalla ostetaan jotakin. No, me tarvitaan hyviä hierarkioita, kyllä. Hierarkiat on semmoista silloin hyviä, kun me halutaan jotakin rutiiniasioita hoitaa tehokkaasti. Jos me halutaan vaikka sähköä tuottaa niin sähköenergialaitoksessa tehokkaasti, niin kyllä se on ihan hyvä, että ihmiset tulee sinne aamulla töihin ja tekee työnsä rutiininomaisesti, että se on työnjako selkeä, että me tiedetään, kuka sitä laitosta johtaa ja miten me saadaan sinne sitten, riippuen sitä energiamuodosta, niin miten me saadaan se, on se sitten vaikka joku niin kuin hiili, miten me saadaan se hiili sinne tuotettua ja poltettua siellä kaikki nämä. Se on ihan hyvä, että päivästä toiseen, viikosta toiseen, vuodesta toiseen toimii tasalaatuisesti ja hyvin. Ei se perustu siihen, että siellä joka aamu järjestettäisiin markkinat, kuka tänään tuo halvimmalla hiilet tai kuka tänään tulisi halvimmalla duuniin tekemään. Se perustuu siihen, että se on tehty työnjako, joka toimii. Se ei tarkoita sitä, että tehtaan johtajalla, se sähköenergialaitoksen johtajalla olisi kaikki auktoriteetti tuolla ylhäällä, vaan se tarkoittaa sitä, että jokaisella on auktoriteetti omasta työtehtävästä ja jokainen tietää, mikä mun auktoriteetti on, mitä mä teen. Mutta tilanteessa, jossa maailma on muuttumassa, että yhtäkkiä me ei tarvitakaan tällaista sähköä, me tarvitaan ihan jotain toisenlaista. Me tarvittaisikin joku, että se nyt, jos kyse olisi nyt vaikka hiilivoimalasta ollut, ja me tarvittaisikin joku aurinkoenergiavoimala. Niin se
ei se tiedä se laitos, mitä se tehdään. Siellä on sovittu työnjako siihen hiilivoimalla tapahtumaan. Ja sitten yhtäkkiä, jos pitäisikin tehdä aurinkovoimalla, niin mitä me tehdään? Sillä ei se riitä, että jokainen vastaa omasta tehtävästään. Se ei tuotakaan sitä, mitä sen... Se voisi alkaa tuottaa aurinkoenergiaa, mutta se muutos ei tule sen työn jaan kautta, vaan se tulee jonkun muun kautta. Se tulee itse asiassa aina sitä kautta, että joku joustaa, joku rakentaa jotakin uutta, ja se rakentuu aina luottamukseen. Teoriassa voitaisiin ajatella niin, että okei, lopetetaan vaan ostamaan, ettei osteta sitä hiilivoimaa. Ostetaan aurinkovoimaa, ostetaan se markkinoilla. Ei itse asiassa markkinatkaan sitä kovin helpolla tuota. Aurinkoenergia on hyvä esimerkki, että ei me voida vaan syytää rahaa markkinoilla ostaa aurinkoenergiaa, kun ei siellä ole sitä, ei siellä ole tarjoajia, ei siellä ole myöskään sitä ostamisrakennetta kunnossa. Markkinat sopii tilanteisiin, jossa me voidaan tehdä samalla tavalla selkeä työnjako kuin järkeessä, niin ostajan ja myyjän välillä. Jos me pystytään niin kuin se tietämään, että paljon, mikä se on se laatutaso, mikä me ollaan ostamassa ja paljonko ne maksaa, jos me voidaan tuotteistaa ne palvelut, silloin se voidaan markkinoilta ostaa. Jos se työnjako on niin vähän monimutkaisempi, niin sitten se pitää tehdä itse tai rakentaa hyvä hierarkia. Itse asiassa nyt tiedonvaihto netin ja muun kautta niin kuin helpottumassa sen verran, että aika monet asiat, jotka aikaisemmin kannatti tehdä niin hierarkkisesti, niin kannattaa ehkä markkinoiltakin ostaa. Mutta markkinatkaan eivät siis ole kovin tehokkaita silloin, kun se tilanne on muuttumassa tosi isosti. Ja nyt mä sanoisin, että tämmöisen vesienhoitoverkosto jollakin alueella, se on tyypillisesti semmoinen, että ei sitä voida hierarkkisesti hoitaa. Kaikkia asioita ei voida vaan rakentaa. Tuossa on työjako hoidetaan asekunnossa, eikö niin, että jokainen kuntalainen ja kaikki pistetään samaan hierarkkiaan ja sitten toimii siinä sen puitteissa. Emme myöskään voida ostaa niitä vesienhoitohaasteita kuntoon tai niitä alueen haasteita kuntoon. Miten me se elinvoima jollakin alueella ostettaisiin jollakin markkinoilta kuntoon? Ei se tapahdu niin. Tällainen niin kehittämistyö aina tapahtuu verkostoissa, joka mahdollistaa joustavuuden. Ja se joustavuus lepää sen luottamuksen päällä. Ja se lepää sen luottamuksen päällä, että aina on mahdollista tehdä, mikä mä tuossa tein, että okei, hei, pysähdytään, katsotaan luottamuskunnossa, mä voin aloittaa alusta, mä voin joustaa, mä voin muuttaa ja tehdä asiat toisin. Toki nämä elää todellisuudessa kaikki hybrideinä. Meillä ei ole puhtaita hierarkioita, tai meillä ei ole vain hierarkioita. Meillä ei ole vain markkinoita, eikä meillä ole vain verkostoja. Eikä mun viesti ole se, että verkostot jee ja pois hierarkiat markkinat, vaan itse asiassa mun viesti on se, että pitäkää hyvistä hierarkioista kiinni, pitäkää hyvistä markkinoista kiinni ja pitäkää hyvistä verkostoista kiinni. Ja sitten kun tarvitaan hierarkioissa muutosta ja markkinoilla muutosta, niin rakentakaa hyviä verkostoja, joiden kautta se muutos voisi tapahtua. Ja nyt me ollaan tässä maailmassa. Tarvitaan verkostotyötä, joka rakentuu luottamuksen päälle, ei sen päälle, että me auktoriteetilla johdataan tai markkinavaihdannan kautta ostetaan ja myydään sitä asiaa kuntoon. Tyypillisesti tällaiset asiat motivoivat verkostotyöhön. Nämä on niitä hyötyjä, mitä haetaan. Siellä on joku asiakas. Nyt tässä tapauksessa sit se ei välttämättä ole niin henkilöasiakas. Se asiakas voi olla se joku luontoarvo tai veteen liittyvä arvo tai joku muu tällainen, mutta on joku tavallaan niin yksi luukku, jonka kautta niin kuullaan ja nähdään se asiakas ja palvellaan sitä asiakasta. Se voi olla myös pikkasen irti siitä asiakkaasta, se yhteistyö voi liittyä siihen, että siellä kun me tehdään sitä työtä ja asiakas on jossain tuolla, niin miten me tehdään sujuvasti ja tehokkaasti yhdessä, että me ei hukata sitä resursseja. Se voi liittyä siihen se motivaatio. Se voi tulla myös jostakin ilmiöistä, jostain teknologisista muutoksista, jotka on toisaalta uhka meille, mutta se voi olla toisaalta mahdollisuus. Miten me napataan niistä ilmiöistä kiinni, niin se voi olla sellainen verkosto tarve. Tai sitten voi olla niin kuin enemmän tämmöisiä meistä lähtöisiä, että meillä on joku strategia tai visio tai muu, organisaatioiden omia tai yhteisiä, joita me halutaan rakentaa, niin sitten me etsitään ne verkostot, missä se on mahdollista. Nämä on ne tyypilliset motivaatiot, joista me lähdetään liikkeelle. Ja sitten se verkostotyö tapahtuu aina, niin kun, silloin kun me haetaan sitä joustavuutta, niin se tapahtuu tämmöisessä hässäkässä, joka on lähtökohtaisesti aina avoin. Hierarkioiden tavoitteena on tavallaan niin kun, saada tämä hässäkä haltuun. Markkinoilla niin kun myyjä haluaa tunnistaa tätä potentiaalista asiakkaat ja kohdentaa ne niihin ja sitten unohtaa tavallaan kaikki muut. Että mä niin kun kohdennan mun myyntini tohon ja tohon ja tohon. Ja hierarkiassa tavallaan mä halusin, että se ei ole näin sekasotkunen juttu, vaan että selkeä. Mutta itse asiassa verkostotyössä olennaista on ymmärtää, että tätä ei pidäkään yrittää saada haltuun. Jos sä saat sen haltuun, niin siitä tulee jo hierarkia.
Se ei ole se tavoite, ei ole niin yrittää saada sitä haltuun sinällään, vaan tavoite on alkaa ymmärtää tätä, rakentaa tänne hyviä yhteyksiä niin, että me aletaan niin tuntea toisiamme ja mahdollistaa se joustavuus tässä. Mikä tarkoittaa sitä, että tänne rakennettaisiin luottamusta ja keskinäistä tämmöistä tuttuutta riittävästi, että se on yhteistyössä mahdollista. Täällä on iloisesti kaikki tasot sekaisin. Täällä on mikrotason toimijoita, makrotason toimijoita siinä välissä olevia. Niin siellä on päättäjät, käytännön ruohonjuuritason toimijat, kuntalaiset. Siellä on kaikki sekaisin. Ja itse asiassa teoreettisesti on niin, että hierarkiassa usein niin kuin johtajat neuvottelee keskenään eri hierarkiojohtajat. Ja sitten ruohonjuuritason toteuttaja toimii keskenään. Ja sitten se saattaa olla niin kuin etäisyys aika kova, korkea tai niin kuin etäinen. Niin itse asiassa on niin, että verkostotyössä pitäisi ajatella, että nämä on kaikki sekaisin. Täällä on se suurin johtaja saattaa olla tuossa ja se matalin, mikä se on, se niin kuin ruohonjuuritason ihminen, se pitäisi itse asiassa kääntää toisinpäin, että ne on ne, niin kuin ne suuret johtajat on niin kuin tukemassa muita alhaalta ylöspäin. Tai miten se haluaa sen metafora rakentaa. Mutta ne on kaikki täällä sekaisin. Ja se nimenomaan mahdollistaa se jouston, että ne on matalia ne hierarkiat. Eikä olla semmoisen niin kuin rahassakaan kiinni, että kella on massiin, niin se niin kuin on niin kuin tärkein, jos muu ei, vaan nimenomaan me kyetään ylittämään ne haasteet. Täällä voi ajatella, että mä oon niin kuin verkoston koordinaattori tai johtaja, ja mä voin ajatella, että mä rakennan jotain ydinverkostoa, mutta se on aina niin, että te ette koskaan saa sitä kokonaisuutta haltuun. Se ei ole koskaan teille semmoinen, että nyt mä tunnen noin kaikki, tämä on niin kuin mun näpeissäni näin. Niin, se ei tapahdu valitettavasti. Ja sitä ei kannata ottaa tavoitteeksi, koska se ei ole se juttu. Tavoitteeksi voi asettaa sen, että te opitte tuntea näitä porukoita mahdollisimman hyvin. Mä tunnen näitä, ja nämä tuntee näitä, ja nämä tuntee näitä, ja luottamusta rakentuu. Mutta sitten se ei ole niin kuin hallussa. Siihen te ette ikinä pääse sen takia, että tutkitusti niin yksi toimija kykenee rakentamaan, tai yksi ihminen kykenee rakentamaan todella tiiviit hyvät suhteet ehkä 5 tai 10 tahoon ihmiseen. Sitten ehkä 15-30 vähän heikommat yhteydet. Sitten mennään 150, niin sinne niitä niin kuin tavallaan tietää. Mutta sitten 150 yli sit ei vaan pysy hallussa enää. Mutta miten pysyy tuhansien ja tuhansien ihmisten joukko niin kuin jotenkin hyvässä verkostotyössä, on se, että joku aina tuntee jonkun. Ja niitä yhteyksiä voidaan sieltä löytää. No, tämmöisessä hässäkässä on sitten hyvä muistaa, että siellä on kahdenlaisia yhteyksiä. Siellä on tämmöisiä vahvoja linkkejä ja heikkoja linkkejä. Ja se ei tarkoita sitä, että nämä vahvat linkit olisivat hyviä ja heikot linkit huonoja, vaan se on niin, että meillä voi olla hyviä ja huonoja vahvoja linkkejä, sitten meillä voi olla hyviä ja huonoja heikkoja linkkejä. Tämä on niin kuin vaan teoreettinen nimitys näille. Ja mä yritän selittää sitä kautta, että nämä vahvat yhteydet mahdollistavat teille semmoisen jatkuvuuden siinä verkostotyössä, että semmoinen jatkuvaa yhteistä etenemistä ja joustamista. Mutta sen ongelma on se, että tämmöinen saattaa helposti alkaa jämähtää hierarkiaksi. Totutaan vähän liikaa, että näin se aina tapahtuu, ja se tapahtuu niin, ja se lakkaa olemasta joustava. Ja se joustavuus ja muutos ja uusi syntyy itse asiassa näistä heikoista yhteyksistä, joita ehkä tavataan harvemmin, mutta ne on semmoisia, niin jos me on onnistuttu rakentamaan sen, niin tavataan 2 vuoden välein jossakin konferenssissa, mutta me tunnetaan se tosi hyvin. Sieltä syntyy aina joku uusi loistava idea, joka saa meidät eteenpäin. Se on se pointti niissä uudistumissa jutuissa. Mutta se on todella hyvä se yhteys. Se on niin kuin paljon luottamusta, vaikka harvoin tavataan. Ja tähän liittyy nyt tämä todella tärkeä pointti, että meillä on verkostossa myös aina aukkoja, ja ne aukot on tehokkaita. Kun me onnistutaan rakentamaan joku heikko yhteys johonkin toiseen, niin tässä olisi nyt vaikka joku teidän alueellinen vahva verkosto, jolla on hyviä heikkoja linkkejä siellä alueella paljon. Ja sitten teillä on joku heikko linkki, joku tuntee jonkun, vaikka joku robotiikan asiantuntija, joka tuntee robotiikan maailmaa, mutta kukaan muu ei oikein tiedä siitä mitään. Sitten saattaa syntyä tämmöinen hyvä mätsi, että yhtäkkiä löytyykin ihan uusi maailma, muutoksen avain johonkin. Eikä mä nyt siis väitä, että välttämättä niin kuin vesienhoito ja robotiikka olisi se juttu. Mutta että mikä se onkaan, niin mun viesti tällä vialla on se, että rakentakaa tietoisesti niin kuin tämmöisiä heikkoja ja vahvoja linkkejä molempia niin kuin tasapainosti. Toi vahvat linkit edistämään yhteistyötä, niin kuin sitä etenemistä ja heikot linkit siihen uudistumiseen. No tässä kentässä sitten, kun nyt toimitte, niin toki on olemassa erilaisia verkostoja. Jotkut verkostot on enemmän hierarkkisesti johdettu ja vähän niin kuin sillain, että siellä on joku sanonut, että nyt me tarvitaan tämmöinen verkosto, josta rakennetaan jopa niin, että joku ulkopuolelta määrittelee, tässä on teidän tavoitteet ja raamit, missä teidän pitää toimia. Mä itse asiassa sanoisin, että nämä on harvoin oikeasti verkostoja, nämä on yleensä työryhmiä, nämä ei kovin verkostomaisia juttuja ollenkaan.
parhaimmillaan tämä syttyy tämä verkosto toimimaan vapaasti siellä, siellä jee ja mahtavaa. Mutta se on useimmiten, sitten tulee vähän se fiilistä, no niin mä oon täällä edustamassa meidän organisaatiot, mun vähän nyt käskettiin, että pitäisi olla meiltäkin organisaatiosta edustaja täällä. Okei, nyt ollaan ja rakennetaan. Tämä olisi aidompaa verkostomaista työskentelyä, tällainen yhdessä johdettu verkosto, joka alhaalta ylös nousee. Et toimijat ehkä kutsutaan koolle, mutta jonkun teeman puitteissa on joku tavoite. Voi olla, että joku johtajana ajatella, että me tarvitaan, että kutsutaan koolle, mutta ne raamit muodostetaan yhdessä. Siis kukaan ei ulkopuolelta sano, että tässä on teidän tavoitteet ja toimintatavat ja teidän pitäisi olla mukana. Vaan yhdessä kokoonnutaan, mietitään yhdessä, keiden pitäisi olla mukana ja sitten kutsutaan ja houkutellaan ne mukaan. Ja jos ne on yhdessä alhaalta ylös luotu ne tavoitteet ja toimintatavat, niin silloin se on verkostomaista. Mutta sitten monet tutkijat on sitä mieltä, että tämäkin on vielä vähän niin kuin, että tästä se alkaa myös jämähtää niin kuin hierarkiaksi, että luodaan joku raami ja sitten tulee tämmöinen juttu. Että aidompaa verkostotyötä olisi vielä tämmöinen ihan vapaa, niin kuin luonnollinen, jossa ei koskaan oikeastaan sovita mitään. Siellä vaan niin kuin tavataan ja jutellaan ja opitaan ja niin poispäin. Tämän hyvä puoli on se, että parhaimmillaan se on semmoinen superoppia yhteisö, että mahtava, me aina tavataan, me tykätään toisistamme. Se kehittyy, ei siellä sovita niin kuin eksplisiittisesti mitään, että näin mennään, mutta se ongelma on just siinä se, että kun välillä ne ongelmat on sellaisia, mitä haluttaisiin ratkoa, on semmoisia, että me pitäisi edetä vähän niin kuin nopeammin, niin silloin olisi hyvä ehkä sopia jotakin projekteja edes yhdessä. No tässä, mä sanoisin, että tässä välimaastossa ollaan, tämmöinen, että sovitaan yhdessä asioita, mutta mahdollisimman luontevasti edeten. Ja sitten meillä on myös tämmöistä kaoottista organisoitumista, jossa joku toimija haluaa kilpailla, toinen tehdä yhteistyötä, kolmas haluaa niin markkinat pystyä. On niin erilaisia tahtotiloja, toimii eri tavoin. Ja sitten tässä kontekstissa niin, helposti käy niin, että se vaan hajoaa, se on kaaosta. Kun ei ole yhteisiä tavoitteita, ei ole yhteisiä toimintatapoja. Täällä on edes löyhästi jaettu implisiittiset normit, että me halutaan tämän tyyppisiä asioita. Meillä on tämmöinen arvomaailma, mutta täällä saattaa olla arvomaailma hyvin erilaisia. No jotkut tykkää tästä. Olennaista, kun teette verkostotyötä, on se, että verkostolla olisi yhteinen ymmärrys siitä, mikä me ollaan. Jos verkosto haluaa, kaikki haluaa olla tämmöisessä kaauksessa, niin fine. Mutta jos halutaan olla tällainen, niin sitten pitäisi yhdessä yrittää tätä. Joskus käy valitettavasti niin, että joku kuvittelee, että meillä pitäisi olla tällainen, ja sitten määrittelee se verkosto muiden puolesta, että tämmöinen se on. Sitten muut on vähän sillä, että no ei, tämä on ihan kivaa, ei ole. Mutta tämä on ihan sallittua myös. Jos kaikki on tyytyväisiä siihen, että hei, mennään näin. Joku määrittelee, meillä pitää olla tämmöinen työryhmä, ja se on oikein hyvä juttu. Sitten se on hyvä juttu. En siis vastusta siinä mielessä sitä, vaikka sanon, että se ei ole välttämättä ihan aito verkosto useinkaan. No tällaista verkostotyötä, kun tehdään ja halutaan mennä kohti tätä, niin sitten se, siis verkostot on hyviä silloin, kun me halutaan muutosta, eli joku uusi ratkaisu johonkin ongelmaan. Eli meillä on joku haaste, ja me halutaan se ratkaista. No ongelma on siinä, että meillä saattaa olla, joku saattaa ymmärtää haasteen tosi hyvin ja osata ratkaista sen, esimerkiksi joku työryhmä. Jos me perustetaan joku työryhmä tekemään se, ja meillä on siinä ympärillä joku verkosto, jonka pitäisi ottaa se käyttöön se ratkaisu, niin se pitäisi luottaa siihen, sen yhteisön pitäisi luottaa siihen. Eli se, niin kun se työryhmä miettii, että tämä on se haaste, tässä on ratkaisu, niin sitten se alkaa miettiä, miten me niin kasvatetaan se yhteisön luottamus siihen, jotta ne ottaa sen käyttöön. Siis huomatkaa, vaikka se olisi täydellinen se ratkaisu, niin silti ihmiset ei ota sitä käyttöön, jos ne ei luota siihen. Että se edellyttää tämän polun, että jotenkin panostetaan siihen markkinoinaan, myyjään, tehdään kaikki, viestitään ja ollaan positiivisia, annetaan vaikka mahdollisuuksia kokeilla ja kaikkea tätä. Hyvä näin, jos se saadaan näin tehtyä. Itse asiassa hierarkiat ja markkinat toimii näin. Myyjän tehtävä on ymmärtää asiakkaan puolesta ne jutut, tehdä tuotteista ja myydessä. Hierarkiassa samoin. Aika usein kannattaa antaa jollekin työryhmälle tai jollekin asiantuntijalle, jonka työtehtävään kuuluu ratkaista se ongelma, niin tekee se. Ja sitten se levitetään organisaatioon. Ongelma on tässä se, että jos se ongelma on sellainen, että kukaan työryhmä yksin ei voi ratkaista sitä muiden puolesta, tai meillä ei ole niinku sellaista myyjää, joka voisi niinku vaan kehittää se ratkaisu ja alkaa myydä sitä. Et se haaste on niin kompleksi, monimutkainen. Niinku todennäköisesti sellaiset alueelliset, vaikka vesienhoitoon liittyvät asiat tyypillisesti on sellaisia. Ei sen mukaan kukaan yksin ymmärrä sitä ongelmaa. Voi ratkaista sitä muiden puolesta niin, että sitten se vaan levitetään se ratkaisu. Ja ongelma on se, että jos mä en ymmärrä sitä haastetta riittävästi, niin sitten mä en myöskään pystyy ratkaisemaan sitä muiden puolesta, mutta jos mä yritän sitä, me ehkä päästään tälle hyvälle polulle, mutta sitten tulee joku katkos. Voi olla niin, että sitten sen katkoksen myötä, tämä on joku sellainen, että joku vetää rahoituksen pois, kun ei se mene läpi, tai ihmiset kyllästyy, kun ei se olekaan hyvä juttu. Voi olla, että se
luottamus ei putoa tänne niin nollaan, mutta se voi, että se putoaa tähän. Jos tämä edellinen oli hirveän hyvä, niin sitten lähdetään vähän ylempään liikkeelle seuraavaksi. Mutta jos jatkuvasti tulee sellainen kokemus siellä verkostossa, että tuolta tulee aina jotakin ratkaisuja, mitä meidän pitäisi ottaa käyttöön, niin tämä saattaa laiskistua tämä käyrä sillä tavalla. Ihmiset on jo valmiiksi, että aina sieltä tulee ehdotuksia, ei ole viimeiskään hyviä. Niin sitten se on niin kuin ihmiset on valmiiksi hanskat tiskissä, vaikka ne olisivat tosi hyviä. Miten vältetään tämä ongelma ja miten se tehdään oikeasti verkostomaisesti, niin siis pitäisi lähteä siitä, että ei ratkota toisten puolesta asioita. Ei niin kuin yritetä ymmärtää toisten puolesta niitä haasteita, vaan aloitetaan siitä, että tutustutaan, rakennetaan luottamusta, rakennetaan keskinäistä sitoutumista, että meidän kannattaisi tehdä yhteistyötä. Niin kuin jarrutellaan sitä ratkaisua niin kauan, että me yhdessä aletaan ymmärtää, mitkä ne haasteet on. Ja osataan ratkaista ne. Ehkä ensin pienesti me ymmärretään ne yhdessä, sitten me ratkotaan ne pienesti. Mikä innostaa meitä tekemään lisäyhteistyötä. Hei, me osaatiin ottaa tämä askel. Vau, mahtavaa. Voitaisiinko me jakaa lisätietoa keskenään? Mikä auttaa meitä ymmärtämään isompia haasteita yhdessä ja ratkoa niitä isommin. Ja sitten me päästään niin kuin, yhdessä ratkomaan tosi isoja haasteita. Ja valmiiksi. Se otetaan jo valmiiksi käyttöön ja se juurtuu heti, kun se on kerran yhdessä ratkottu. Ongelma on tietysti tässä se, että me ei koskaan saada kaikkia mukaan. Meillä on, niin kuin, me ei vaan niin kuin, pystytä saamaan kaikkia mukaan. Eli todellisuus on jotakin tämmöisen ja tämmöisen niin kuin välimaastossa, mutta pointtina tässä on se, että mahdollisimman relevantti, mahdollisimman iso joukko mukaan ratkomaan yhdessä, mikä milloinkin on kyseessä. Nyt mä yritän niin kuin lyhkäisesti vielä 5 minuutissa selittää tämän, mitä tässä sinisessä käyrässä pitäisi tapahtua. Mikä se on se juttu, millä me päästään kohti tätä. Ne keskeiset tekijät, mihin mä oikeastaan tässä jo viitannut, on tunteminen, luottamus ja sitoutuminen. Näihin ne rakentuu. Jos pitää yksi sana valita, niin se on luottamus. Mutta siellä on ytimessä nämä 3 juttua. Jos me ei tiedetä, että te olette mitä annettavaa teillä on, mitä tarpeita teillä on, niin ei me varmaankaan tehdä yhteistyötä, jos ei tuntemista ole. Tämä ohitetaan käytännössä ja itse asiassa teoriassakin tosi usein. Hyvin usein verkostotyön teoriassa vaan unohdetaan jotenkin, että ai niin, piti tutustua. Se jotenkin pitää annettuna sitä, että me tunnetaanhan me jo. Ja se on just se virhe. Luottamus on kuitenkin se keskeisempi sana. Vielä, kun tuo tunteminen, se on niin, että voihan olla, että mä tunnen sut, mutta mä tiedän, että sä oot roisto ja sun ei voi luottaa. Sitten me ei tehdä sen takia yhteistyötä. Tämä täytyy erikseen rakentaa. Mutta se, että mä tiedän, kuka sä oot ja tieto liikkuu, niin se ei vielä tarkoita sitä, että me tehtäisiin jotakin yhdessä. Me käytettäisiin sitä tietoa. Sen takia pitää erikseen sitoutua. Jos nämä 3 elementtiä on kunnossa, niin siitä lähtee se hyvä kehä liikkeelle. Ihan lyhkäisesti mä pikkasen määrittelen näitä. Tuntemisessa nyt vähintäänkin se, että nimikasvot organisaatio, se taso, mutta sehän ei alkuunkaan riitä. Sehän me tehtiin tuossa nopeasti, mutta kukansa eihän pohjalta vielä synny se yhteistyö. Meidän pitäisi tutustua toisiin, että mitä sä osaat? Kuinka usein me käydään kokouksen alussa sellainen kierros, kun me ei tunneta ihmisiä, että okei, no kuka sä oot? Mitä sä unelmoit? Mitä sun juttu on? Mitä sä haluat tuoda pöytään? Mitä sä osaat? Ja sen lisäksi, mitä sä odotat? Sitten kun me tunnetaan toisten osaamiset ja tarpeet, niin syntyy se vaihdon mahdollisuus. Yhteinen historia voi auttaa tai haitata yhteistyötä, ja se pitäisi vain jotenkin muistaa, että sitä on. Joskus siellä on huonoja kokemuksia yhteistyöstä, joskus hyviä. Mutta siinä niin kuin, hyvässä mielessä joskus kannattaa unohtaa sitä historiaa. Mutta tämä on semmoista teknistä juttua, mitä pitäisi tehdä, että tutustutaan. Käytetään aikaa siihen, että tutustutaan. Ja sitten mun mielestä ehkä semmoinen vinkki vielä, yrittäkää päästä sinne taakse, että kuka se ihminen oikeasti on. Tai se organisaatio oikeasti, ei vaan sitä pintatietoa. Jotta te pääsette sinne taakse, niin meidän pitäisi luottaa siihen, että ihmiset on hyvän tahtoisia lähtökohtaisesti. Me ei niin avauduta toisille, jos me ei uskota tähän. Vähän niin kuin tämä, kun mä kysyn teille, että kuinka moni haluaa mulle pahaa, niin ihmiset ei yleensä halua pahaa toisille. Te voitte niin lähteä siitä pelistä, että halutkaan, että yleensä ihmiset haluaa hyvää. Vaikka ihmiset käyttäytyy huonosti joskus ja on opittu huonoja käytöstapoja, niin se ei tarkoita sitä, että ne ovat valinneet käyttäytyä huonosti, vaan siellä on jotakin muita. Todennäköisesti sellaisia tarpeita, jotka on jotakin hyvän tahtoisuutta. Ja tässä itse asiassa luottamuksen perussääntö on, että luottamus kasvattaa luottamusta, epäluottamus kasvattaa epäluottamusta. Jos te haluatte rakentaa luottamusta, teidän pitää luottaa ensin itse. Ja sitä helpottaa se, kun te ajattelette, että muut on hyvän tahtoisia. Ei ne halua pahaa sinulle. Taas voisin kysyä, kuinka moni haluaa teistä pahaa toisilleen tai tälle porukalle. Kyllä lähtökohtaisesti ihmiset on täällä hyvää tehdäkseen. Luottamusta herättää se osaaminen, kun te olette tutustuneet toisten osaamiseen, niin tiedätte, että nämä ihmiset on tehnyt hyviä projekteja, ne osaa asioita, se herättää luottamusta. Senkin takia on tärkeää tutustua siihen. Mutta me ei tykätä semmoista teflon osaajista. Ja se, jos paikalla on joku semmoinen, että mä osaan kaiken,
mikään lika ei tartu, virheet sattuu, joo, pieniä öljyläikkejä siellä täällä, mutta ei se johtunut minusta. Totta, että kaloja kuolee siellä täällä, mut se oli joku muu vika, ei ollut mun vika. Niin mehän ei tykä tästä, kun me varsinkin Suomessa, me ollaan aina vähän kyynisiä, me tökitään niitä ihmisiä. Me halutaan nähdä se haavoittuvuus, koska jokaisessa meissä on särö. Me ollaan kaikki haavoittuvia, meillä ei ole kukaan täydellinen. Mutta samalla tavalla, kun me ei tykätä sellaisesta teflon-osaajista, jotka osaa kaiken, niin ei me tykätä siitä sellaista, että mä en osaa mitään. Et kyllä se on tärkeää, että me tutustutaan toista osaamiseen, löydetään se voimavara, kun meissä jokaisessa on. Ja sitten toisaalta me myös avaudutaan siihen haavoittuvuuteen. Ja uskalletaan näyttää, että mä en ole täydellinen. Mitä korkeammalla täytyy hierarkiassa, sitä enemmän teidän pitää uskaltaa näyttää teidän haavoittuvuutta. Koska jos te ette näytä sitä, niin ei muuta kannusta. Luottakaa siis ensin. Johdonmukaisuus on tärkeää. Tehkää johdonmukaisesti aina sillä, samalla tavalla. Jopa niin, että, että kannattaa johdonmukaisesti, jos te olette vähän semmoisia, että te ette oikein jaksa pitää salaisuuksia, niin tehkää se johdonmukaisesti. Ei niin, että te olette niin kuin tänään luotettava, ette jaa salaisuuksia, huomenna, että jaatte ne salaisuudet, sitten ette. Jos te johdonmukaisesti vuodatte salaisuuksia ulos, niin sitten muut voi niin kuin suhtautua teihin sillä tavalla, että okei, mä annan tietoa, niin salaista tietoa, se on tehokas tiedonjako. Mutta jos te olette niin kuin epäjohdonmukaisia siinä, niin teihin on vaikea luottaa. Sitten ei voi tehdä yhteistyötä. Tietenkin kannattaa opetella toimintatapoja, jotka on niin oikeasti luottamuksen arvoisia, semmoisia johdonmukaisia. Okei, no sitten on tämä sitoutumisjuttu. Miten sitä saadaan syttymään? Siellä on jälleen kerran se, antakaa ihmisille tehtäviä, joihin niillä on osaamista ja kykyä. Hakekaa se voimavara, antakaa semmoisia tehtäviä. Silloin todennäköisemmin syttyy halu tehdä ja toimia ja tehdä näitä lupauksia. Silloin, mutta sitä pitää niin kuin tukea myös, että ei riitä, että ihmisillä on vapautta toimia ja käyttää omia osaamisia ja kykyjä, niitä pitää mahdollistaa tukea myös. Et ei se niinku riitä, että mä haluan ja mä osaan. Lisäksi pitää olla mahdollisuus tehdä se oikeasti. Tämä voi vaatia nyt sitä rahoittamistakin välillä. Ja sitten, jotta se johdonmukaisesti niin kun me edetään ja alkaa rakentaa sitä sitoutumista, niin se ei riitä, että tekee lupauksia, vaan niistä lupauksista pitää johdonmukaisesti pitää kiinni. Ja tää tulee se muistutus, että kaikki ei kannata luvata. Pitää luvata vaan ne, mitä voi tehdä. Ja sieltä syntyy semmoinen hyvä sitoutuminen, joka rakentaa sitä hyvää yhteistä historiaa. Ja tällä tavalla nämä itse asiassa tukevat kaikki toinen toisiaan. Nämä liittyy. Nämä ei ole ihan selvä raja siellä, nämä tuntemisen, luottamuksen, sitoutumisen rajat. No ihan minuutissa vielä. Kun näitä tehdään, näistä syntyy siis tämä verkostotyön kova kolmi. Panostakaa näihin tosi paljon. Sen seurauksena te saatte tiedon ja ymmärryksen liikkeelle. Te tiedätte, mitä tietoa liikuttaa. Luottamus saa sen tiedon niin kuin syvenemään. Sitoutuminen saa sen tiedon käyttöön. Niin teidän yhteinen tietämys kasvaa ja te otatte sen käyttöön. Te löydätte sitä kautta yhteistä päämäärää. Jos teistä alun perin tuntuu, että noi on tyhmiä, niillä on väärät tavoitteet. Kun riittävästi tekee tätä ja luottaa toisiin ja toisten hyvän tahtoisuuteen, niin kyllä sieltä aina löytyy se, nähdään yhdessä metsäpuuta, löytyy se yhteinen tavoite. Kyllä ne yhteiset päämäärät on löydettävissä aina. Ja sitten on aina löydettävissä ratkaisuja. Ja kun me yhdessä mennään tuota kohti, löydetään ratkaisuja, niin se myös innostaa ja syntyy se meidän henki. Täällä syntyy innostus ja sen kääntöpuolella on sitten, että kun meillä on innostusta, meillä on me henkeä, sit on aina noin muut. Niin miten me pidetään itsemme avoimena niille uusille? Kun nehän näkee, että vau, wow, noi on innokkaita, ne saa tehtyä asioita. Niin miten me pysytään avoimena niille? No täällä on sitten tämmöisiä työkaluja. Täällä pitäisi opetella dialogisuutta ja laittaa verkostotyön tietoalustat kuntoon, siis fyysiset ja sähköiset kohtaamispaikat kuntoon. Täällä pitäisi opetella semmoista konkreettista etenemisen osaamista, että me osataan johtaa projekteja, vetää yhteistyötä ja asettaa päämääriä ja tehdä ratkaisuja. Täällä meidän pitää osata erikseen kehittää sitä, niitä heikkoja ja vahvoja linkkejä, uudistaa sitä verkostoa, että se ei jämähdä. Ja tätä kokonaisuutta tietysti koordinoidaan ja fasilitoidaan. Koordinointi on se, että me saadaan oikeasti ihmiset oikeaan aikaan oikeaan paikkaan. Mutta fasilitointi on sitten se, että miten me saadaan se kohtaaminen hyväksi eikä huonoksi. Ei se niin riitä, että me saadaan ihmiset paikalle, sen pitää olla laadukas sen kohtaamiseen. Nämä on eri taitoja. Jos tässä on joku sellainen, mikä erityisesti vaatii rahoitusta yleensä, niin se on yleensä tämä koordinointi ja fasilitointi. Se on niin verkostotyössä sellainen, mitä vapaaehtoisesti, se on niin vaikea välillä saada liikkeelle vapaaehtoisesti pelkästään maksuttaa. On sekin mahdollista. Eli tässä on sinun verkostotyön perusteoria, nyt sitten johdatus verkostotyön perusteista. Mikä on verkosto ja miten te saatte sen toimimaan, niin se on yhdessä kuvassa tässä. Hyvä. Nyt tässä on se aika, minkä mä lupasin käyttää tähän ja tässä oli se, mitä mä lupasin nyt sanoa.